Tervetuloa takaisin ennätystehtaan pariin. Meistä suomalaisista sanotaan usein, että me juodaan liikaa. No, seuraavan kaverin jälkeen sanotaan varmaan, että se on niin hapokasta, että ei pysty. Tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Olli Hokkanen, terve. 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 Sä juot kokista? Kyllä, se on tarkoitus. Ajattelit vetästä tommosen 1,5 litraa tosta? Joo. Niin nopeasti kuin mahdollista? Niin, ei ole tietoa. No mistäs moinen? No ihan isosta suppilosta ja niinku ison ja paksun letkun kautta. Että sä oot tämmönen Olli Hokkanen kaveri. Paljonko menee päivässä? No silloin kun sitä juo, niin kyllä se 1,5 litraa menee 45 sekuntiin. Mutta sä ilmeisesti urheilet, kun sä et ole kumminkaan niinku akrobaattitaituri Rami. No en niinku, uintia harrastan silloin tällöin, että se on paksun letkun kautta. Mulla on tässä itselläni tämmönen testi, mä koitan. Mä en ole sillä niinku nopeasti juoda, niin vähän miltä tää tuntuu. Ei pysty, on niin hapokasta. Siinä on noin hiilihapot aika. Kyllä on. Näin. Koska nyt se on noin monta lasia niinku peräkkäin, niin ei toi mitään niinku ihmisen homma ole kyllä. Ne on sukulaiset sanonut, että ei se järkevää ole, että terveys ja hampaat siinä menevät, mutta ei ole vielä menneet. Pitääkö se paikkansa, että jos laittaa niinku irti menneen hampaan kokislasiin yöksi, niin se on aamulla sillä ei ole enää mitään? Ei ole tietoa. Se on niin hapokasta, että ei pysty. Tätä ei ilmeisesti kukaan nyt ainakaan TV-ssä tehnyt toistaiseksi. Ei ole tietoa. Ei ole tietoa, eikä ole mitään tiedossa. Jos mä rupean tässä kaatelemaan, tässä on esimerkiksi tarkoitus niinku se, että aika tälleen tasaisesti. Kyllä. Tää näyttää ihan hyvin kupliin ja Kyllä. hiilihapot on niinku kohdallaan. Mikäs sä luulet, että tulee olemaan semmonen ihanne aika? Tai mikä sulla on ihanne aika? No ihanne aika on niinku, mitä on kokeillut, niin 1,5 litraa 3 tunnissa. 45 sekuntia. Kyllä. Ihan isosta suppilosta ja niinku ison ja paksun letkun kautta. Nyt vedetään laseista, niin aika voi olla hieman niin hitaampi. Kyllä. Joo. Näin. Pullo on tyhjä. Se meni sinne. Ja nyt, oot sä valmis? Joo. Olli Hokkanen, Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa kokista mahdollisimman nopeasti. Kyllä. Joo. Se on paksun letkun kautta. Sä juot kokista. Joo. Niitä. Ei jaksa enempää. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Ja tällä kertaa Olli Hokkanen ei tullut ennätystä. 3 lasia tyhjä, niin mikä meni vika? Juoma oli yllättävän happopitoista, että ei yksinkertaisesti pystynyt nielemään. Mutta tuliko se sulle yllätyksenä, että kokis on happopitoista? Joo. Kyllä tietysti tämä happopitoisuus tuli yllätyksenä, että kotona se on niin hapokasta. Mutta täällä tehtaalla se sitten oli. Oot sä aikaisemmin kumminkin, sä oot pystynyt tekemään tän? Kyllä, olen pystynyt, se on paksun letkun kautta. Nokia on ollut lämpimämpää, niin kuin kotona se seisoo pöydällä. Niin.